พยายามตะค่ายมื้อนี่เด้อพยายามรอบดักปลาตามมาจ้ะเบิ่มสิได้ปลาบ่ Now we going to look again our two fish traps. Let's see. Is there still...เจนเพชรเจนไปกะไว้ตะไปกะว่ามารมาตียามิกซ์เอทุกคอลล์ใช่เวลาไล่ตะละเฮละเฮน่ะที่ยามารมามิกซ์เอทุกคอลล์มิกซ์สิที่ยามิกซ์เอนะตุเอทุกคอลล์นะเพราะก็เอ็นเน่คุณมอลลากติสคาลาออลล์ja nokukala on ennen nähnyt, odota. Että me niin kun nostetaan toiset kalat sieltä katiskasta. Ja niin. Sitten niin kun, täällä voisi olla yksi kala, mikä ai. Näkyy, sen takia se ei tule. Niin, okei. Okay. No niin, sitten vaihdetaan paikka. Mitäs katiska ottaa? Kuinka iso tuo heitto oli? Tuo oli 10 metrin heitto. Isi, tuo oli 10 metrin heitto. Aika viisas heitto. Aika tällä lähellä henä. Niin, niin. No ne. Valmaa tuolla. Siinä mä tiedän, mitä on nopeampi tapa, että niinku, ottaa niinku hiiren loukkuja, laittaa niihin narut. Sitten laittaa se veteen, sitten jos nokukala menee siihen hiiren loukkuun, sitten se hiiren loukku puraa, sitten voi vetää, niin sitten siinä on kala. Se on nopeampi tapa. Nyt siellä toinen. Mä näen sen katiskan. Mä näen tuohon asti vedessä. Eiku tuonne. Juu. Mä näen aika hyvin. Hei, näettekö tuonne valo liukannu. Hei, näettekö tuolle veden alle? Voi. Ai. Valo. No ne. We cannot have any fish, so son and wife, they start. Hetkinen, tällä kädellä voi terot. Niin, they get to start collect some pines, eggs, what's the käpy, forget some English name. Ihan expensive pinong, niin. Kaalis, veli kaalis, and kilo. Paljon matka, how much? Kilo. Sometimes see some advertisement when some governments, forest company, they start buy some cod. They is cod in Swedish language, but and about 20 euro 1 kilo. Have tail and. Näytä isille. Joo, hän näyttää. Vau. Tää on lähellä, katsoo tämä. Tulee katsoa lähemmän. Meillä on lisää. Täällä on ankaan. Kyllä näillä pinoang. Kodok kedä jo. Kodok kedä. Kodok kedä. Some seed, fine seed. Ota sanko tänne. Kati. Bang pinong. An tekee tuuli, no suntuu yes, tuuli. Yes, this can. Niin. When this very dry, this very
good for burn fire. Hey, man, fine. Not want go empty hand to home. Have to have something carry. Madam Käp Käpy jälleen. Madam Käp Käpy. Sinoang, bong. Ui, an. Pedang hii kapai sai ni ka. Ni. Au tuu li sai ni. Pup, luot. Pan seo pheng yang di. Bensin yang di. Let's get in. What is that? What is that? What is that? Bong, sinoang. Kuda. Lon tem. Nau ta ila. Yeah. Living from the forest. All right. Tämä on tumman tammen käpy. Ja mitä voi tekee tämä? Sun tutuli vai leikkilelu? Tik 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 tik.